No niin, tervehdys taas. Ostin tänään tämmösen halvan kosteusmittarin. Ihan tosta paikallisesta K-raudasta. Ei maksettu mainos. FXA-merkkinen. Hinta oli 21,90. Ja. Pitkään jos unnitellut, että täytyisi ostaa tämmöinen, kun itsekin tuossa noita polttopuita tekee ja polttopuilla lämmittää, niin olisi kiva tietää vähän, että kuinka ne kuivuu ja kuinka kuivia ne sitten on, kun niitä tuonne sisälle tuo. Ja mä otin nyt kokeiksi tähän 3 kappaletta puita. Tämä on ollut... Nyt tulee 2 vuotta tuolla liiterissä. Tämä oli, tuossa oli iso kuusi, mikä oli kirjanpainaja iskenyt. Ja tein siitä sitten polttopuita. Todella kevyttä, kevyt puu jo. Taatusti kuiva. No se oli jo pystyyn kuivanut. Niin. Mitataan se. Sitten on kuusta kans, minkä on viime talvena tammi-helmikuussa kaatanut. Ja keväällä pilkoin sirkkelillä ja ollut sitten nyt koko kesän tuossa havoliiterissä, eli pitäisi suht kuivaa olla kanssa. Tässä sitten kuusta, ihan tuoretta, ihan märkää. Tämä on semmoinen kuusi, mikä jouduttiin tuosta putkityömaan alta kaataan. Se on nyt ollut halkastuna. Se oli viime viikolla. Nyt eletään maanantaita, niin olikohan se nyt keskiviikkona, kun mä näen sitten 10 cm pölleistä pätkiä ja haloja heittelin ton liiteriin. Niin katsotaan, kuinka märkää on tämmönen niin sanotusti täysin tuore polttopuu. Tän oikein tuntee meinaan painostakin, että on märkää. On. Täytyy vaan miettiä, että millähän mä saisin kuvattua tämän sillain, että ei nyt hirvetä tärinää olisi. Jos mä laittaisin tämän tuohon vaikka jalustaan jotenkin. Niin. Katsotaan, mitä saadaan aikaiseksi. Niin mittaillaan tosiaan, niin. Pieni näppärä laite, 2 vuoden takuu. Joo, niin katsellaan vähän, mitä noissa on kosteutta. No niin, juu. Tuossa on tuommoinen suoja. Tosiaan noilla piikeillä, ettei itseensä tuikii. Ja tuosta virta päälle. Näkyyköhän se siihen? Täytyy oikein kurkottaa itsekin. No, näkyy siinä nyt jotenkin. Mitenköhän tähän saisi? No niin, nyt tuli valo päälle. Hyvä. 17 tallissa lämmintä. Ja. Tuosta näytöstä näkee, että puulle on laitettu tämä. Ja 0,0 on niin kuin kosteus. Niin. Joo, klapi tuohon taakse ja painetaan se tuohon noin. 15% kosteus. Otetaan tuosta, tiedä onko sillä merkitystä, mutta otetaan täältä reunasta. 16. Se nyt näkyy väärinpäin sinne, mutta että 15 tuolta niin kuin sydänpuusta päin. Elikkä on kuivaa. On kuivaa. Mitähän se täältä päätöstä sanoisi? Niin 16. On kuivaa. Elikkä pystyy kuivanut kirjan painaja tappama puu. Sitten tästä puu, mikä on viime tammi-helmikuussa kaadettu,
Katsotaan, mitä tämä tästä sanoo. 15, eli ihan sama. Ihan sama kosteus, eli todella kuivaa. Otetaan tuolta kuoren vierestä. 16, 15. Ja täältä sydänpuukupeesta. No se on se 15. Ei se siitä mihinkään muutu. Elikkä, jaha, nyt siinä tuli aika katkaisukin jo mukaan näköjään. Sitten otetaan tää todella tuore puu. Ja pistetään virta päälle tosta noin. Katsotaan, mitä oikein tuore puu sanoo. 18. Onko tällä muuten merkitystä, että katsotaanko se. Joo, 18 se näyttää tostakin. Sitten mitataan niin kuin noissa muissakin, niin täältä kuoren vierestä. Oho, nyt alkoi löytyä. 23 prossaa. Joo, 22, 21. Näkyykö? Joo, näkyy se täältä vielä. 21. On todella märkä. Ja tämän meinaa tuntee oikein painostakin, että on todella. Sydänpuun puolelta 18, 17 prossaa. Otetaan täältä. Saisinkohan mä tosta. No tosta on lähtenyt kuori. Aika hiljan pois, niin katsotaan mitä se tästä antaa. 31. 28. Joku lauta on märkä. Märän kuoren lävitte, niin 41 prossaa. 39-40. On tää. No niin, irtoahan tästä vielä kuortakin vähän. Otetaan tosta oikein. Heittakoon pieni pöytä. Meinaa mahtua klapit tuohon ja aikakatkaisu taas sammutti tänne. Pistetään tosta virta päälle ja valo päälle. Katsotaan, mitä täällä on tää. Neljäkymmentäneljä, kun on repästy kuori pois. 43. Kolmekymmentäseitsemän, 35. On. Painetaan tuosta kuoren lävi. Ei pysty mittaan. OL, eli meneekö sitten jo? No nyt tuli 44. Meneekö se sitten jo yveriksi näköjään? Joo, eli ihan märkä on 43 prossasta. Joo. No näitä nyt ei tarvitse mun laittaa edes ylös, kun ne jää tänne videolle, mutta että mielenkiintoisia lukemia kyllä kieltämättä, että otetaan oikein tosta niin kuin todella kuiva puu, niin 15 prossaa kosteus, 14. On siinä aika paljon eroa. Ja 15, se on täältä päästäkin, kun mittaa 16. Jee, mutta mielenkiintoinen laite, ei voi kyllä muuta sanoa. 16 lämpötila. Ilmeisesti tuolla lämpötilallakin on jonkinlaista merkitystä sitten näihin mittaustuloksiin, mutta että sen nyt ainakin on helppo todeta, että tuommoinen pystyyn kuivanut ja
viime talvena kuivaan aikaan kaadettu kuusi, niin niissä on aha, nyt se sammukin jo näköjään aikakatkaisulla. Että niissä on näköjään sitten sama kosteusprosentti. Näitä voi hyvällä sydämellä heitellä jo pesää. Mutta tämä, mikä nyt on just sitten elokuussa kaadettu, ja kyllähän se elokuun puolta ollut, kun se kaivuri kävi tuossa. Niin se on kyllä todella märkää, ja kun halkaisukierukallakin, kun sitä halkas, niin vesi turskahti pölkyn päästä. Niin sen tietää silloin, että se on märkää. Se on märkää. Ja tämän tuntee oikein painostakin, että tiukkaa tavaraa, märkää tavaraa. Kyllä, joo, mutta tosiaan, niin tämmönen tuli hommattua ja vaikuttaa ihan hyvältä laitteelta, vaikka ei ole tosiaan hinnankirjoissa, että se oli se 20 190, niin. Näitäkin saa kuulemma sitten näitä kärkiä niin tarvikkeen. Noin. Niin tämmönen tuli hommattua. Nyt ainakin tietää sitten, että kuinka kuivaa tai märkää on puu, mitä lyö pesää. Mutta tämmönen pikku testi. Ainakin vaikuttaa näiltä osin niin kuin hyvältä laittaa. Ja pääsee vähän tarkkailemaan, mitä polttelee. Jee. Ja sitten niin talvellakin, kun tuosta nyt kaatelee sitten taas tammi-helmikuussa polttopuita, niin se on hieno katsoa, että mitä semmoisen rungon kosteusprosentti on sitten. Että kun ilman muutahan se talvella kannattaa kaataa, että saa vähän kuivemman lähtökohdan. Mutta, tämmöinen pieni video ja testi tällä kertaa. Näihin kuviin. Moikka!